iltaa, hyvät lehdistön edustajat, hyvät fanit ja fanit paikan päällä niin kuin siellä kotikatsomoissa. Mun nimi on Lauri Vaini ja mä oon Aalto-yliopiston amerikkalaisen jalkapalloseuran ryn puheenjohtaja. Mulla on tässä vieressäni meidän 3-vuotinen päävalmentaja Pekka Lamminsalo. Sama mies, joka toi Predatorsin ensimmäisen mestaruuden viime vuonna tappiottomalla kaudella. Kuten hyvin tiedätte, minkä takia ollaan tänne kokoontuneet, ollaan tänään julkaisemassa suuri pelaajautinen ilmoitettu pelaajasopimus. Tämä kausi on lähtenyt todella hyvin liikkeelle. Meillä on valmennusryhmä pysynyt samana, kasvanut vaan enemmän siitä, mitä se oli vuosi sitten. Pelaajia on tullut paljon lisää. Runko on kuitenkin pysynyt samana. Ja joukkueen treenit ovat menneet erittäin hyvin niin laadullisesti kuin määrällisestikin. Kuitenkin joku on puuttunut tästä tämän vuoden joukkueesta. Viime vuonna voitetun mestaruuden jälkeen asiat eivät ole olleet aivan samalla tavalla kuin ne silloin olivat. Joukkueesta on puuttunut, ehkä voisi sanoa, jopa hengellinen johtajuus. Asiat ovat olleet toiset puukopissa. Joukkue ei ole vielä hitsaantunut yhtä lailla kuin edellisellä kaudella. Tästä syystä joukkueen johtaja ja seuran hallitus haluavat tehdä peliliikkeitä tämän asian korjaamiseksi. Tänään 18.12. haluaisin ylpeänä julkistaa Helsingin Ruftersin kasvatti liittyy tänään joukkueeseen. Tervetuloa Aalto Predatorsiin vuodeksi 2017 Henrik Vuoksemo. Tervetuloa, kiitos paljon. Kiitos. Korjataan tässä vähän meidän setupia, niin pahoittelen syvästi tapahtunutta. Tosiaan voitaisiin ottaa tähän päälle. Kiitos Henrik paikalle. Voitaisiin tähän seuraavaksi Pekan kommentit päävalmentajana. Mitä olette mieltä tästä Henrikin sairaalasta? Henrik tuo pelillisten taitojensa lisäksi ehdottomasti johtajuutta ja etenkin hengellistä johtajuutta joukkueeseemme. Henrik on nyt pelannut jo useamman vuoden Predatorsissa ja olemme myös oppineet tuntemaan hänet hyvänä, vahvana johtajana. Muistan etenkin noin pari vuotta sitten ensimmäisen kerran, kun tapasin hänet Kotkan pelireissullamme tälleen niin kuin tuttavallisemmin, ja muistan, että jo silloin, että huomasin hänessä jotain, että hänestä tulee jotain hyvin suurta. Tällä hetkellä joukkueella menee jo varsin hyvin, olemme pitkällä off-season treenaamisessamme ja keskitymme jo aika pitkälti tammikuun pre-season otteluun, mutta Henrikin saaminen joukkueeseen tässä vaiheessa on äärettömän loistava uutinen. Kiitos. No niin, kiitos paljon Pekka. Sen jälkeen voitaisiin ottaa vähän Henrikin omat tuntemukset tästä joukkueeseen liittymisestä. Mitkä on päällimmäisenä mielessä ajatukset? Tuntuu todella hyvältä palata, koska kotiin palannut. Olin tuossa pitkään Euroopassa ja joudun siinä sitä harkitsemaan vähän tulevaisuuden suunnitelmia. Ja loppujen lopuksi muistelin kyllä siitä kaunista päivää, kun Tampereella voitettiin Suomen mestaruus. Sormus sormessa ja hyvältä tää tuntuu. Ja päätinkin palata vielä tähän upeeseen seuraan.
tavoitteena niin on ehdottomasti uusia mestaruus tällä kaudella. Mukava olla täällä ja varmasti saadaan hyvä kausi aikaiseksi. Kiitos paljon, että sä liityt meidän seuraan mukaan. Mä uskon, että Henrikin sainauksella niin varmasti tullaan tää yhteinen tavoite sitten myös saavuttamaan kielimestaruuden uusiminen. Tässä vaiheessa voitaisiin avata yleinen kysymystilaisuus lehdistölle ja yleisölle. On kysymyksiä. Voisin pelaajalle esittää kysymyksen, että kuinka olet valmistautunut tulevaan kauteen? Mitkä ovat olleet 3 tärkeintä tekoasi? Joo, erittäin hyvä kysymys. Euroopassa tietenkin joukkueharjoittelua en ole harrastanut ollenkaan. Uimahalli on ollut kovassa käytössä. Ja sieltä on rakennettu tämmönen, siellä on tehty peruskylvö ja nyt sitten Lamminsaari varmasti tarjoaa sen kasvun tässä pre-seasonin aikana. 3 tärkeintä on varmasti tämmönen hyvä ravinto, terveelliset elämäntavat ja unen merkitys urheilijalle tässä tasolla erittäin merkittävä. Kiitos paljon vastauksesta. Kiitos kysyjälle. Oliko meillä vielä kysymyksiä lisää? Jos ei ole, niin voidaan siirtyä siihen tärkeimpään, eli pelaajasopimuksen allekirjoittamiseen. Kunnia asia palata Predatorsissa. Kunnia on meidän puolella. Kiitos, laitetaan vielä seuran edustajan allekirjoitus. Tänään tehdään historiaa. Tervetuloa joukkueeseen. Kiitos paljon. Voidaan siirtyä tänne lehdistön kuvattavaksi. Totta kai vanhalla tutulla numerolla 71. Lähdetään hakemaan kaudesta taas mestaruutta. Kiitos paljon, kiitos lehdistölle, kiitos yleisölle, että tulitte tähän tilaisuuteen. Tervetuloa meidän pre-season-ottelun 14. ensimmäistä lauantaina tänne Otahallille, kun tulemme pelaamaan Turun ammattikorkeajoukkueen Turun ammattikorkeakoulun joukkueesta tuossa Tornadosia vastaan. Tervetuloa. Kiitos vielä Henrikille. Tervetuloa joukkueeseen. Ja katsojille vielä halutaan varmasti toivottaa oikein hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Juuri näin. Kiitos. Nähdään matseissa.